Tervetuloa seuraamaan With Law Timo-podcastia. Tässä podcastissa me jutellaan yritystoiminnan erilaisista ilmiöistä sekä vieraiden tarinoista ja näkökulmista niihin. Mä olen Timo Lappi, Fondian toimari, ja jokaiseen jaksoon mä kutsun vieraaksi mielenkiintoisen vaikuttajan yritystoiminnan tai juridiikan saralta. Tämän päivän aihe on kasvuyrittäjyys ja erityisesti se, mitä tie startup-vaiheesta menestyväksi kasvuyritykseksi oikeasti vaatii. Me puhutaan niistä hetkistä, jolloin täytyy tehdä rohkeita päätöksiä siitä, miten löytää oikea ajatus kasvulle ja miten rakentaa yritystä, joka kestää nopean kasvun paineet. Mun vieraaksi on saapunut tänne Mikko Kuitunen ja Mikko on rakentanut Vincitin yhdeksi Suomen menestyneimmistä teknologiafirmoista. Lämpimästi tervetuloa, Mikko. Kiitos. Ennen kuin me päästään meidän keskusteluun muuten, niin mulla olisi sulle tähän alkuun pieni haaste nimeltä salamakierros. Ja tässä ideana salamakierroksella meillä on se, että mä sanon jonkun asian ja sitten sen jälkeen sä vastaat siihen ensimmäisellä ajatuksella, joka tulee mieleen. Sopisiko tämmöinen? Kyllä, se sopii. Näitä on 6 kappaletta yhteensä. Ja ensimmäinen on se, että aamu alkaa kahvilla. Hyvä valinta, kuulostaa tutulta. Lempiruoka. Siivet. Tampereen mies. Kyllä, tätä mä mietin, että oli myös hienostuneempia, mutta ajattelin pidetään Mansen lippua ylhäällä. Se on oikein. Sana, jota käytät liikaa. Niinpä. Joku tämmöinen täytesana, se tulee aina näissä. Tänään kuullaan se vielä. No niin, tätä odotetaan. Vincit. Voittaa. Esikuva. Tämä olikin hankala koska on useita, mutta ei yhtä sellaista. Mutta sanotaan, että ajattelun esikuva on Simon Sinek. Vapaa-aika. Sitä löytyy enemmän nykyisessä roolissa kuin aikaisemmassa. Monenlaista urheilua ja liikkumista ulkona. Kuulostaa hyvältä. Me, Mikko, tunnetaan sun kanssa jonkin verran. Me ollaan seurattu toistemme matkaa, mutta olisi tosi mielenkiintoista tähän alkuun kuulla sitten vielä lisää susta. Tämä sun yrittäjätarina, minkälaista sä oot kulkenut ja miten sä oot tullut tähän päivään? Joo, jos hyvin lyhyesti pääkohdat oli lukio, opiskelupaikan valinta, oli menossa Inttiin kesällä, ajattelin, että otetaan joku sellainen opiskelupaikka, minne ei tarvitse mennä pääsykokeisiin. Tekninen korkeakoulu oli papereiden perusteella sellainen. Opinto-ohjaaja sanoi, että tuotantotalous on hyvä sulle, koska sinne on hankala päästä, sieltä pääsee muualle. Tuotantotalous. Sitten meni opiskelemaan. Musta piti tulla investointipankkiiri. En varmaan siis tiedä itse asiassa miksi, ja jos ollaan nyt rehellisiä, niin varmaan Hollywood-leffatuotannolla oli tähän niin kuin iso vaikutus, että se näytti semmoiselta. Mä luulen, että se vaikuttaa aika monien ihmisten ammatinvalintoihin. Kyllä. Näin, ellei loota aikoinaan katsoneena. Joo, juuri näin. Mutta sitten rupesin opiskelemaan. No sitten kävi sillä tavalla, että opiskelin siis siellä teknisessä korkeakoulussa ja olikin yrittäjyyden kurssi, joka olikin yhteiskurssi niin kuin Tampereen keskusta, eli tässä niin kuin humanistisen ja kauppatieteiden yliopiston kanssa. Ja se vaikutti kiinnostavalta, eli oli niin kuin muitakin ihmisiä kuin insinöörejä, niin menin yrittäjyyden kurssille. Mutta se oli ainoa mikä niin kuin opiskeluajalla valmistutti mua sitten yrittäjyyteen. Taka ainoa tämmöinen niin kuin pätevyys, millä itse asiassa sai starttirahan ilman sitä jotain kurssia. Se oli sinänsä hyödyllinen investointi, ihan kiva kurssikin. Dippatyö laitokselle, koska joku proffa kysyi, tai joku kysyi, joka piti luentoja, että tuutko töihin. Tuun. Ensimmäinen oikea työpaikka IT-ala-yritykseen, koska yrityspäivillä olin myymässä yhteistyötä meidän ainejärjestön kanssa, jonka puheenjohtaja olin silloin. En saanut yhteistyösopparia, mutta sain ehdotuksen, että tuukko töihin IT-alalle. Joo, mä tuun. Sitten tehtiin duunia, tehtiin ihan hyvin duunia, sen verran hyvin, että se yritys sitten myytiin
myytiin ja silloin olin 26-vuotias, kun se tapahtui ja mun esihenkilö sanoi, että nyt tässä hänellä on 2 vuotta tämmöistä niinku kultaista kahletta ranteessa, että jos pari vuotta tässä oot, niin saat hänen paikkansa sitten, että olin siinä toiminut toimari oikeana kätenä ja no sitten se ostaneen yrityksen ehkä johtamiskulttuuri ei ollut sen tyyppinen, mihin itse näin, että olisin halunnut sitoutua kovin pitkäksi aikaa ja ajattelin, että ehkä se pahinta, mitä voi tapahtua, jos lähtee yrittäjäksi, on se, että joutuu takaisin palkkatöihin ja nekin on mennyt ihan hyvin, että ehkä nyt olisi sitten hyvä hetki lähteä yrittäjäksi ja liiketoimintasuunnitelmaksi valikoitus, että tehdään samassa skenessä, mihin on tässä nyt opeteltu, mutta ei niille asiakkaille, joille nyt tehdään, eli tavallaan vaihdetaan vähän edes fokusta. Joo. Fokusta, eli siellä oli semmoisia, niin kun, että tuli valintoja tehtäväksi ja sitten kaikki, mitä tarjottiin, niin oli mun mielestä hyviä ideoita ja tartui sitten niihin. Eli ja se varmaan on sellainen ominaispiirre, tämmöinen sarjainnostuminen, mikä itseä kuvaa hyvin ja sitten mietitään vähän, mulla oli siis hetken aikaa päällekkäin, oli siis sekä työpaikka siellä laitoksella että sitten tämä oikea työpaikka. Toiseen tein 4 päivää ja toiseen 5 päivää. Se meni hyvin siinä niin kuin useamman kuukauden ennen kuin sitten se toimeksianto siellä niin kuin akateemisella puolella päättyi. Ja sillä tavalla syntyi Vincit ja ehkä siitä ajan hetkessä niin kuin kuvastaa sitä tyytymättömyyttä siihen niin kuin johtamismalliin, mikä siellä oli siellä ostaneessa yrityksessä, että niin kuin teknisesti liiketoimintasuunnitelma oli lasinalusuuden kirjattu vähän enemmänkin kuin vähän alatyylinen ilmaisu, että maanantaina ei saa vituttaa mennä töihin. Ja se oli niin kuin tämmöinen selkeä kirjallinen dokumentti siitä, että Vincit sai alkunsa. Tämä maanantai motto, tai miten sitä voisi kutsua, niin se on semmoinen, mikä mä muistin etukäteen. Tämä on yksi näitä tällaisia kuitusen lausahduksia, mitä on jäänyt mieleen muutenkin sun yrittäjyydestä ja johtamistyylistä. Vielä tämä yrittämään lähteminen, niin oliko se selkeä päätös vai kävikö se niin, että sä ikään kuin vaan ajauduit sinne? No siis varmaan siinä on siis molempia, eli tietyllä tavalla kasvaa semmoinen niin kuin ymmärrys sekä itsestä että ympäröivästä maailmasta ja sitä kautta jotkut idut saa niin kuin ylipäätään mahdollisuuden kypsyä mutta se ei ollut mulle semmoinen haave että isällä oli metalliyritys, joka meni yhden miehen metalliyritys meni konkkaan lamassa. Siitä ei jäänyt semmoista niin kuin yrittäjyyden riemua eikä muutakaan riemua siihen perhepiiriin, että se ei ollut semmoinen, kun perustin yrityksen, niin silloin vielä elossa ollut isoäitini kysyi, että voi, tai totesi, että voi, että ei mitään oikeita töitä löytynyt. Että se kertoo myös siitä yrittäjyyden arvostuksesta. Niin kun, ja siis ylipäätään se on kehittynyt hirveästi ja nyt se jopa Tampereella on jo parempi että siinä mielessä se on maailma muuttunut, mutta en voi sanoa, että se on ollut sellaisen niin kuin pitkä ja siis suunnitelmallisuuden tulos, että se oli ehkä enemmän sellaisia yksittäisiä pisteitä, jotka sitten niin kuin tavallaan muodosti sit lopulta jatkumon, että nyt se tapahtuu, mutta toki sitten sen hetkellä, kun se päätös syntyi, niin sit tavallaan se näytti niin kuin itsestään selvältä, että tännehän tämän pitikin johtaa. Monet päätökset mun kokemuksen mukaan on semmoisia, että jälkikäteen ne näyttää oikein selkeältä, mutta silloin kun niitä on ollut tekemässä, niin ne on aika häilyviä. Vielä jos mietin tätä sun yrittämään lähtemistä, niin muistatko semmoista hetkeä, kun sä oot tajunnut, että ei okei, nyt tää on ihan aidosti totta. Meillä on yritys nimeltä Vincit ja tää voisi ihan oikeasti onnistua. No varmaan siis mä muistan sen, kun mä kiikutin, silloin vietiin ihan fyysisesti vielä paperit kaupparekisterin sivukonttorille ja sitten sieltä jonkun ajan päästä tuli tieto sitten, että oli nimi hyväksytty ja muuta, mutta siinä on sellainen niin kuin jakso, se on se ensimmäinen niin kuin tietyllä tavalla, että ruvetaan häsään asioita mutta ehkä se itselle se yrittäjyys on konkretisoitunut niin kuin laskelmien tarkistuksena. Ja tein sitä aika pitkään, siis niin pitkään, että sitten lopulta en mä niitä enää kyllä jaksanut katsoa, että niitä oli varmaan niin kuin 150 ehkä. Mä tein sen. Mä olin siis firmassa, joka tarkasti niin kuin kaikkia
palkat silloin. Ja se oli musta se, niin kun ottaa huomioon vielä niin kun oman luonteen laadun, että se ei lähtökohtaisesti en ole, niin kuin ainakaan itselleni ei ole tunnettu siitä, että semmoinen ton tyyppinen duuni olisi se, mikä motivoisi itsessään, että katsottaisiin jotain samalta näyttäviä lippulappusia, verrattaisiin johonkin lähtötietoihin ja tämän tyyppistä hommaa. Mutta se oli mulle se, miten se konkretisoitu, kun ensin oli 1 ja sitten oli 2 ja sitten oli 8 ja sitten se, että siitä tuli sellainen rutiini että se oli aina hieno ja sehän oli työpäivän päätteeksi sitten, kun tuli ne palkat, niin siinä se konkretisoitu. Vau. Sä kerroit, että isoäiti suhtautuu ehkä vähän sillä tapaa epäillen tähän yrittäjäksi päätymiseen, mutta miten sun muu lähipiiri, kaverit ja ex-kollegat, opiskelukaverit ja niin edespäin? No joo, siis se, kun tälle esihenkilölle kerroin, että joudun niin kuin lähteen, niin hän oli silleen, että niin kuin oli ensin pettynyt, mutta sitten kun se kysyi, että onko jonkin kilpailet tai muuta, sitten mä perustan niin kuin oman, niin siinä näki ensimmäisen tämmöisen niin kuin aidosti kannustava, vaikka tietysti roolinsa puolesta oli hänelle vähän hankala homma, mutta se oli aidosti kannustava ja edelleen ollaan tosi hyvissä väleissä silloin sen niin kuin ekan oikein esihenkilön kanssa ja terkkuja vaan Ollille. Muuten niin mä luulen, että siellä oli semmoista, jotenkin ehkä hankala palauttaa mieleen, että niin kuin elämäntilannehan oli semmoinen, että oli just saanut paperit koulusta, ei ollut velvoitteita, ei ollut jälkikasvua, ei ollut asuntolainoja. Et siinä mielessä se niin kuin riskiottokyky ja se varmaan muutenkin oli jo elämässä niin kuin näkynyt, että pystyy ottaa erinäköisiä riskejä, niin sitten ehkä se johdatti siihen, että jengi oli sitä mieltä, että toi varmaan ihan hyvä ja toivottivat tietysti lähtökohtaisesti tsemppiä, että se ei ollut niin yleistä siihen aikaan, että se kaikki huomio oli silloin niin kuin tässä, etenkin tässä skenessä, oli siinä niin kuin Nokia niin kuin touhuissa. Sitten jos mietittäisiin kasvun haasteita ja päätöksentekoa, sä oot selkeästi ollut kanssa yrittäjä, joka on aina aktiivisesti hakenut kasvua. Mitä mieltä sä oot siitä, että milloin yritys on valmis kasvuun? Milloin on se hetki, kun kannattaa painaa kaasua ja milloin pitäisi vielä niin kuin malttaa ja sitten hioa tuotetta tai palvelua ennen kasvamista? Niin, siis tämähän on tämmöinen varmaan aika monenkin organisaation haaste tämä niin kuin tavallaan kaasu ja jarru ja itse on aina niin kuin jotenkin halunnut uskoa, että sä pystyt painaan. Että sä et voi pitää molempia pohjassa koko aikaa, mutta sä pystyt niin kuin samalla tekemään sitä, että sä välillä jarrutat, välillä sitä kaasu on siinä. Eli tietyllä tavalla etenkin tietysti konteksti riippuvaista, että jos katsoo sitten tämmöisiä niin kuin vaikka softatuoteyhtiöitä, jotka hakee tätä kuuluisaa product market fittiä, jonka kun sen löytää, sen tietää, mutta ei tiedä milloin se on missäkin, jos ei sitä ole löytänyt tyyppisiä, niin silloin tietysti se, että silloin kun 1 euro tuottaa enemmän kuin 1 euro, silloin kannattaa kasvaa. Ja se niin kuin totta kai pätee niin kuin muihinkin bisneksiin, mutta siellä se niin kuin korostuu, että sitten taas tässä konsultointibisneksessä sä tavallaan opit, ehkä sitten kuitenkin sä pystyt oppimaan silleen, että sulle maksetaan siitä, jos sä rakennat niitä sun konsepteja hyvin. Ja meillä oli silloin niin kuin tämmöinen emergentti ja opportunistinen kasvustrategia, eli tehtiin mitä tahansa, mistä joku oli meille jotain valmis maksamaan. Ja siitä sitten opittiin ja sitten jätettiin jotain pois ja löydettiin niitä osa-alueita sitten, minkä varaan sitä kasvua pitemmällä välillä rakennettiin. Tämä on hyvä, kun sä puhut kaasusta ja jarrusta niiden painamisesta samaan aikaan, ja mä oon monesti kanssa itse ajatellut tai puhunut siitä, että kasvuyrityksen rakentaminen, että siinä on se kaasu ja jarru, ja rallikuskit mun käsittääkseni tulee kurveihin sillä tapaa, että niillä on oikea jalka kaasulla ja vasen jarrulla, ne painaa todella nyt molempia samaan aikaan. Ja sitten tätä samaa pitää tehdä myös kasvuyrityksissä aina silloin tällöin. Kyllä. Ja se on vähän, että sä pystyt, jos ajatellaan ralliautosta sit veneeseen, eli sä pystyt tavallaan saamaan veneen niin kuin semmoista paikasta, missä välillä köli raapasee pohjaan, niin kuin joko
joko sillä, että odotat, että niin tulee lisää virtausta, että se vie sen, tai sitten sä nostat purjepinta-alaa. Joo. Pinta-alaa, tai sitten sä voit niin kuin lähteä kaivamaan sitä, ruoppaamaan sitä uomaa ja poistaa niitä kiviä yksi kerrallaan. Ja kaikilla keinoilla sä pääset sinne ja sit jos mennään liian kovaa ja sit voi mennä joku paikka rikki, mutta sit lopulta se on hidas tapa, että sä lähdet sieltä niinku sen lapion kanssa liikenteeseen. Nyt ollaan päästy juttelemaan jo ralliautoista ja veneistä ja kanavista ja lapioista. Tämä on hyvin lupaavaa. Kasvuyrityksessä pitää tehdä oikeastaan koko ajan päätöksiä epävarmuuden keskellä. Miten sä teet päätöksiä, Mikko, silloin kun sä et voi tietää, mikä on oikea vastaus? Tämä päätöksenteko, siis se, että kuvitellaan, että joku tilanne olisi epävarma, niin se ei mun käsityksen mukaan täytä niin kuin siis määritelmällisesti päätöksenteon kriteeriä. Eli asiat, jotka ei epävarmoja, jonkunlaisia ehkä matemaattisia totuuksia. Eli tietyllä tavalla päätöksentekoa tarvitaan silloin, kun joku asia lopputulemaltaan on epävarma. Eli päätöksenteko on aina epävarmuudessa navigointia. Päätöksenteko on aina, mun uskomuksen mukaan, se on aina niin kuin sit summeeraus erinäköistä niin kuin datalähdettä, eli ihminen, ja ollaan puhuttu paljon, että tekoäly on päässyt multimodaaliseen syötteen vastaanottoon, eli ihminen on ollut sitä aina, eli ihminen pystyy käsittelemään monenlaisia syötteitä, ja sitten se tehdään fiiliksellä. Ja jotkut haluaa, että se fiilis syntyy niiden erinäköisten tietolähteiden tai muiden lähteiden perusteella, jotkut sitten tekee sen päätöksen ja etsii sitten perästäpäin ne lähteet, jotka tukee sitä päätöksentekoa. Ja itse on kuulunut tähän jälkimmäiseen eli semmoisena, niin kuin, että päätöksen tekeminen ja se ei ollut ikinä kauhean hankalaa. Ja sitten vielä se, että on silloin kun on tehnyt väärän päätöksen, niin myös se vastuun kantamisen ja käden nostaminen on ollut pikkasen enemmän hankalaa, mutta kuitenkin mahdollista. Eli tietyllä tavalla se on ollut ihan hyvä tapa edetä, eli niin kuin ajatus, että sen yhden päätöksen, niin kuin joka osoittautuu niin kuin seuraamuksiltaan ei ennustetuksi, hinta on mahdollisimman alhainen ja se vaatii, että päätöksiä tehdään aika nopeasti, että päästään testaamaan sitten, että minkälainen palaute tulee. Eli siinä mielessä se, pidän itseäni tämmöisen niin kuin intuitiivisena niin kuin päätöksentekijänä ja sitten jossain kohtaa tietysti oli, kun päätöksen tavallaan tekoympäristö muuttui, niin sitten piti ruveta myös kehittelemään niitä niin kuin tausta-aineistoja esimerkiksi hallitukselle. Joo, että tämmöiseen koulutettuun intuitioon kannattaa luottaa. Niin kyllä, mä uskon, että sehän tietysti pätee ainoastaan, tai intuitiohan pätee aina, mutta se, että se tuottaa niinku riittävän hyviä tuloksia, niin niissä niinku alueissa, missä sulla on jonkunlaista ekspertiisiä, mistä ammentaa. Eli se tulee myös sieltä niinku selkärangasta tai selkäytimestä se niinku ajatus niistä mahdollisista niinku skenaarioista. Silloin se toimii paremmin kuin ihan pystymättä kysymyksistä. Mites jo jatketaan vielä päätösten tekemisestä? Tuleeko sulle mieleen joku semmoinen päätös, joka oli sen päätöksen tekemisen hetkellä pelottava, mutta sitten näin jälkikäteen tarkasteltuna vei vinsitteä merkittävästi eteenpäin? No siis siis varmaan paljon pelottavia asioita. Me tehtiin paljon kokeiluja, mitkä liittyy vaikka henkilöstöasioihin. Avattiin jengin palkat ja poistettiin esihenkilöt. Meillä oli, että mä olin kaikkien suora esihenkilö. Tämän tyyppisiä asioita, kun pyöriteltiin, niin se tietyllä tavalla niin kuin lähtökohta, miten niihin tilanteisiin mentiin. Että mä olin monesti se, jota ei pelottanut eniten, vaan oli aina ympärillä jotain, jota pelotti eniten, niin sitten me lähdettiin siitä, että no mikä on pahinta, mitä voi tapahtua. Niin kuin absoluuttisesti pahinta. Yritettiin sitä aina pyöritellä ja mehustella oikein, että mikä jos niin kuin lähtee ihan jengalle, niin mitä voi tapahtua. Ja sitten me todettiin, että aika monessa asiassa ne on semmoisia asioita, mistä toipuu. Ja se sitä helpottaa, että toki semmoisia niin kuin isoja päätöksiä, mitä on niin kuin pitempään pohdittu, vaikka listautuminen niin kuin siinä oli sitten varmaan niin kuin siinä oli monta kertaa, kun pelottiin. Ensin kun lähti valmistelemaan, miettiin sitä ja sitten kun
ja kuunteli neuvonantajia, etenkin kun ne ei ollut aina samaa mieltä asioista. Ja sitten vielä kun lähdettiin loppua, niin sit siinä oli myös näitä erinäköisiä kommervenkkejä, mitkä vähän jänskätti. Mutta jotenkin niin kuin tietyllä tavalla se niin kuin päätöksenteko, että jos sulla on, tai itse koen sen niin, että jos niin kuin pikkasen pitää pelottaa, mutta pitää ymmärtää, mitä pelkää. Että sitten kun sen tavallaan saa sen sanallistettua itselle tai muille, että mitkä asiat tässä pelottaa, niin sitten monesti on, niin kuin ymmärtää sitten sen, että onko ne niin kuin oikein mitotettuja ja onko ne semmoisia, mitkä saattaa sitten aiheuttaa ongelmia, mistä ei sitten päästäkään eteenpäin. Olisiko niin kuin Kuitusen opit päätösten tekemiseen, että se on ihan ok, jos vähän pelottaa, kunhan ymmärtää, mistä se pelko johtuu ja sitten vielä sen jälkeen luottaa siihen koulutettuun intuitioon päätöstä tehdessään. Näin varmaan, että se vielä täsmennettynä, että sen pääsee sen pelon alkulähteelle, että se ei ole niin kuin oletus, mikä sen pelon aiheuttaa, vaan päästään siihen, että okei, mikä se on se, niin kuin se alkulähde sille, niin se kuulostaa ihan hyvältä. No miten sitten, jos mietitään sun yrittäjätaivalta, niin onko ollut semmoisia hetkiä, jolloin sä olisit ollut valmis luovuttamaan? Ja jos on, niin millä sä oot päässyt yli siitä, mikä on saanut sut jatkaa eteenpäin? Joo, eli varmaan tämmöinen, niin kuin, jos mitään yrittäjyys näkökulmasta, että onko jotain semmoisia hetkiä, että miettii, että miksi mä lähdin niin kuin yrittäjäksi, niin ne on varmaan niin kuin harvemmassa kuin sit se, että ylipäätään niin kuin valmis luovuttaa, että on tietysti matkalle osunut semmoisia kuormituspiikkejä, eikä aina pelkästään niin kuin työjohdannaisia, että on ollut niin kuin jotain rakennusprojektia tai jotain muuta niin kuin semmoista työn ulkopuolista lisäkuorman tuojaa, joka sitten on tietyllä tavalla ollut liikaa ja silloin varmaan olisi ollut valmis luovuttaa niin kuin isommastakin niin kuin osasta, kunhan olisi vaan niin kuin jotenkin ollut hyvä fiilis, mikä ehkä ihan niin kuin sinänsä ei ole mitään erityisen poikkeuksellista, mutta on ollut siis hetkiä, milloin on miettinyt, että olisi ehkä kannattanut sitä isoäitiä kuunnella ja etenkin siellä niin kuin alkuajan räpellyksessä ja kun ei oikein kaikki asiat tehtiin niin kuin ekaa kertaa ja sitten tuli vastoinkäymisiä, isoin asiakas ilmoitti, että täällä nyt lopetellaan nämä hommat ja sitten ei ole käyty kenelläkään muullekaan esittelemässä, että voitaisiin tehdä teille ja sitten tietyllä tavalla, että ei ole työkalupakissa mitään, että sulla on niin kuin moderni torksiruuvi ja sulla on vaan talttapää, sekin on tylstynyt ja vähän lohjennut, niin sitten se, että sitä saa hinkuttaa yötä päivää ja silti ei mitään synny. Ja sitten me hinkutettiin yötä päivää ja sitten se jotenkin haki sen muodon ja sitten lopulta se lähti puramaan ja sitten siitä päästiin eteenpäin. Mutta kyllä tommosia hetkiä, mutta sitten tietysti nyt kun miettii pitkä aika, että onko niinku jakso, milloin on niinku tehnyt niin paljon töitä, että ei muista siitä mitään, niin mitä silloin on ajatellut, niin sitä voi spekuloida. Mutta voisin kuvitella, että silloin jos joku olisi tullut tarjoamaan semmoisen niinku easy way outin, niin se olisi saattanut kiinnostaa, mutta en mä ole sillä tavalla niinku tälle yrittäjyyspolulle lähtemistä en ole niinku mielestäni kyllä katunut. Joo. Jos me vähän juteltaisiin kumppanuuksista ja yhteistyöstä, niin mitä mieltä sä oot taas sit sun yritysjohtajan ja yrittäjän kokemuksella siitä, että milloin kannattaa tehdä asioita itse ja sitten milloin sitten kannattaa taas ostaa palveluita tai tehdä yhteistyötä? No tässähän ei varmaan yhtä oikeaa vastausta, että musta on niin kuin tosi siistiä, kun on semmoisia organisaatioita, jotka ei niin kuin vaan niin kuin edes niin kuin tavallaan, että ne ei tee mitään, ne tekee kaiken itse vaan sen takia, että ne voi sanoa, että me tehdään niin kuin kaikki itse ja se on jotenkin niin kuin musta niin kuin hienoa. Yleisesti varmaan on hyvä, että tekee niitä asioita, mitkä sitten tuottaa sitä niin kuin arvoa sinne niin kuin ketjuun eteenpäin ja missä pystyy olemaan hyvä tai siis nykypäivänä ei riitä hyväkään, vaan niin kuin tosi hyvä ja sitten hyödyntää sitä kumppaneita niin kuin tavallaan kaikissa muissa jutuissa.
Ja nykyään maailma ylipäätään on paljon tämmöinen niin kuin verkottuneisempi kuin vaikka silloin, kun Vincit niin kuin aloitti ja Suomikin pikkuhiljaa niin kuin siirtymässä semmoiseen niin kuin verkottuneisempaan, palvelullisempaan lähestymistapaan, että on syntynyt, niin kuin, että voidaan operoida jonkun henkilön kanssa, joka harjoittaa ammattiansa niin kuin itsekseen, niin se on niin kuin ok tehdä sen niin kuin hommia, mikä ei ehkä ollut silloin vielä, että silloin oltiin yrityksessä aina töissä ja se on varmaan niin kuin myös muuttanut sitä, miten ostamisesta ajatellaan, että se ei välttämättä ole enää sitä, että täytyy olla joku super spesifi juttu tai joku superosaaja täytyy niin kuin ostaa, että sit se on niin kuin muuttanut sitä, mutta ehkä se on silloin kun totta kai me tullaan siihen hinta-laatu niin kuin suhteeseen, että että jos keskittyy itse koreen, niin sitten muut voi sitten hankkia. Palataan vielä Vincittiin. Vincithän on huisitarina, jos muistelee niistä hetkistä, mitä kerrot, että olet tarkastanut palkat vielä. Siellä on ollut muutamia palkkoja ja sitten vertaa sitä, että minkälainen se on tänä päivänä listayhtiönä. Mitkä sä ajattelet, että on ollut niitä kriittisiä päätöksiä tai käännekohtia, jotka on mahdollistaneet tämän tarinan ja kasvun? No varmaan siis ihan tärkein niin kuin päätös on ollut silleen, että mä oon perustanut Vincitin, koska mä en osaa koodata. Eli 2007, kun katsotaan tilastokeskuksen tilastoja, niin Vincitin toimialaluokka, ohjelmistojen kehitys, valmistus ja konsultointi, niin oli 20% kaikista osakeyhtiöistä. Sellaista keskittymää ei mun käsittääkseni ollut ainakaan ikinä ennen sitä, eikä ole tullut sen jälkeenkään. Eli tavallaan joka toinen perusti ohjelmistoyrityksen. Ajatus oli se, että yksi tyyppi tai kaksi tyyppiä ja koira sitten myy Nokialle omia palveluita ja se niin kuin oli mahdollista silloin, jos sä pystyt itse tuottamaan arvoa. Itse en pystynyt. Eli ensin piti ratkaista se, että kuinka monta tyyppiä, jotka täällä tekee töitä, tarvitaan, että ne pystyy maksamaan mulle edes jotain, niin se tavallaan oli se ensimmäinen askel, miten me niin kuin hyperskaalattiin itsemme 8 hengen organisaatioksi. Ja me tehtiin se vielä sillä tavalla, että toki me oltiin ajateltu se niin, että asiakkaat pitää löytää, mutta se, että siihen aikaan, kun itsekin näpyttelin tietokoneella sen liiketoimintasuunnitelman, joka oli ehkä rikokset, kun on vanhentunut enemmän fiktioa kuin faktaa, mutta perustuu kuitenkin niin perusajatuksiin, mutta näytti pankin toimivalta liiketoimintasuunnitelmalta, eikä siellä ei korostettu sitä lasinaluseen kirjoitettua lausetta otsikkotasolla, niin sillä sai lainaa. 200 000 euroa lainaa siis yrityksen niin kuin perustamiseen. Joo. Ei taitaisi nykypäivänä nimitakauksilla, ei taitaisi lähteä, että kiitos sinne vaan Jukalle silloiseen Nordean konttoriin, kun tämmöisen lainan myönsi. Me oltiin varauduttu siihen, että me lähdetään skaalaamaan, niin kuin mikä ei ehkä tälleen konsulttibisneksen joku startup miettii, että olisiko tämä hyvä idea, niin ei ole. Siis varmaankaan, että velkaa ja maksa sillä palkkoja tyypille, jotka istuu toimistolla. Niin siinä ei ole kaikki niin kuin mietitty, mutta me saatiin siis niin kuin tavallaan se varmaan lähti siitä, että oli ajatus siitä, että tämä pitää saada sinne 10 henkeä. Joo. Ja sitten kun oltiin siihen päästy, niin sitten tietyllä tavalla siitä oli paljon helpompi, että sitten aina jokaisen uuden rekrytoinnin merkitys oli paljon pienempi kuin sitten sen ensimmäisten niin kuin yhden kahden tyypin rekrytointi. Että se varmaan antoi sellaisen sysäyksen ja jätti sitten sen DNAhan sen jäljen. Te olette kasvanut paljon ja te olette tosi vahvasti kulttuurilla johdettu organisaatio. Teet on tunnettu siitä. Miten te olette onnistunut säilyttämään Vincitin kulttuurin tämän kasvun keskellä? No mä en ikinä, jos tätä kulttuurista niin kun puhutaan, niin mun mielestä ei ole ikinä hyvä idea pyrkiä säilyttämään kulttuuria, koska kulttuuri on niin laaja käsite että sä et niin kuin samaan aikaan voi kasvaa ja säilyttää kulttuuria tai sä et voi mennä vasemmalle ja säilyttää kulttuuria tai oikealle tai sä et voi tehdä mitään, jos sä haluat säilyttää, koska kulttuuri on niin kuin kaikki teot ja kaikki se ilmenee niin monella tavalla. Eli et tietyllä tavalla, että kulttuurissa mun mielestä on sellaisia tiettyjä ydinjuttuja, ne voi olla jotain, niin kuin, ne voi olla varmaan jotain arvolausekkeita tai jotain muita niin kuin tavallaan kulmakiviä,
mitkä toivotaan, että ne säilyy. Joo. Ja hyväksytään, että sitten, että kunhan ne saadaan ylläpidettyä, niin kaikki muut voi muuttua ja siinä mielessä se, että en usko, että se kulttuuri on niin kuin samanlainen kuin silloin alkuvuosina, se on varmaan aika hyvä juttu. Myös ja muuta, mutta totta kai siis se, että se perus varmaan niin kuin ajatus on siinä, että niin kuin mä en enää ole sitä mieltä, että täysin rakenteeton organisaatio on niin kuin voittava sitten, jos on monta sataa tyyppiä, niin se osoittautuu, että siinäkin oli haasteensa yllättäen, niin että tavallaan sen tarkoituksenmukaisuus siinä tekemisessä, että rakenteita niin vähän kuin mahdollista, mutta ei yhtään vähempää ja muuta, mutta se niin kuin kulttuurin niin kuin eläväksi saaminen on niin kuin sen jatkuvan muutoksen hyväksyminen on tietysti tosi tärkeää, mutta samaan aikaan mitä kirkkaampaa sulla on ne kulmakivet, että niin kuin vaikka meillä muutamia on tämmöisiä, että ensin autat toista onnistua ja sitten vasta teet omat duunis, mitä silloin haastattelin jokaisen tyyppi, joka meille töihin tuli, niin se oli mitä mä niin kuin sanoin, että tätä mä toivon sulta, että se on se juttu, eli se, että uskotaan, että yhdessä päästään pidemmälle kuin yksin. Niin sit niitä tietysti toivon, että pystytään vaalimaan ja sellaista niinku rohkeutta ja ei niinkään, Vincithän on monesti tituleerataan tässä niinku itseohjautumisen, että sitä on, niin mä vihaan sitä termiä, että itseohjautuminen ihminen siis ei todellakaan ole kykeneväinen siihen, että niinku yhteisöohjautuvuus on semmoinen, mitä itse käytän ja toivon käytettävän, eli tietyllä tavalla tehdään ne päätökset siten, että se on niin kuin yhteisen edun niin kuin näkökulmasta, mutta ne voidaan tehdä siellä niin kuin yksilötasolla. Mutta se peilauspinta pitää olla niin kuin me, eikä mä. Viisasti sanottu. Sitten meidän viimeisenä kokonaisuutena tässä keskusteluissa olisi, Mikko, sun neuvot ja opit. Jos me ammennetaan niistä vähän meidän kuuntelijoille. Aloitettaisiin semmoisella, että jos sä voisit antaa yhden neuvon yrittäjälle, joka on nyt kasvun kynnyksellä, niin mikä se neuvo olisi? Se on ehkä sellainen, että riippumatta, että kuinka nerokkaasti sä oot sen nykyisyyden niin kuin suunnitellut, niin kaikki strategiat, kaikki liiketoimintamallit, johtamisjärjestelmät, palkitsemisjärjestelmät, lopulta myös ihmiset on vääriä. Se on vaan kyse siitä, että koska se tapahtuu. Joo. Eli sen säilyttämisen niin kuin ihanne pitäisi, niin kuin, tai se pitäisi olla, ja mitä avoimeen sitä pystyy puhumaan kaikkien kesken, niin sen parempi. Eli se varmaan on se, että jos halutaan kasvaa, niin pitää pystyä kasvamaan joka osa-alueella. Tulee mieleen se on joku kenraali on sanonut siitä, että parhaatkin sotasuunnitelmat vanhenee sillä hetkellä, kun ensimmäinen laukaus ammutaan. Joo, kyllä. Joo, suunnitelmat ylipäätään on, niin kuin suunnittelu on hyödyllistä, mutta suunnitelmathan on lähtökohtaisesti niin kuin vähemmän hyödyllisiä, koska reaalimaailma tulee ja yllättää. Jep. Toinen kysymys neuvosta tai opista, nyt tässä Fondian toimarin hattu päässä. Missä vaiheessa kannattaa hankkia juridista osaamista mukaan, joko omaan tiimiin tai sitten ulkopuolelta? No ulkopuolelta varmaan viimeistään 2 kuukautta ennen kuin perustat yhtiö. Varmaan niin kuin tärkeimpiä juridisia papereita, mitä itse näen, niin on osakassopimus. Ja jos olet vaikka yksin yrittämässä, niin silti miettisin, että jos sä aiot joskus ottaa osakkaita, niin miettiä sitä pari pykälää. Silloin se ei tietysti ihan niin akuuttio että se on varmaan se, milloin kannattaa olla liikenteessä. Olipas hyvin sanottu, tästä tulee mieleen tarina siitä entisestä juristista, joka kuulee ystäviensä kihlautuneen ja ennen kuin kiiruttaa onnittelemaan, niin kysyy, että miten on sen avioehtosopimuksen laita, että siihen pitää varautua, koska kihlaus on aie avioliittoon menemisestä. Kyllä. Sitten vielä yksi kysymys ennen kuin lopetellaan on se, että mikä on se yksi asia,
jonka sä toivoisit itse tiennees siinä vaiheessa, kun te lähditte kasvuun? On niin tosi monta asiaa, mitä mä niin toivon, tai on niin tosi tyytyväinen, että en tiennyt, koska olisi varmaan jäänyt firmakin perustamatta. Mutta minkä oisin ehkä halunnut tietää, ja eikä niin, että ei sitä olisi joku mulle kertonut, mutta että minkä mä olisin halunnut, että mä uskon siihen, että se olisi toiminut mun sen intuitiivisen niin kuin työkalupakin niin kuin osana on se, että jos tulee ajatus siitä, että pitäisikö joku henkilö vaihtaa, niin se ei lykkäämällä parane ikinä. Jep. Kiitos Mikko. Me ollaan juteltu sun yrittäjätarinasta, sitten me ollaan juteltu kasvun haasteista ja päätöksenteosta ja sitten vielä lisäksi saatu neuvoja ja oppeja, jotka toimii mun mielestä sekä ihmisille, joita kiinnostaisi yrittäminen tai jotka on yrittäjiä. Ja sä oot hienolla kapinallisella tavalla ollut rakentamassa kasvuyritystä ja myös viestinyt siitä. Ja me halutaan sen takia kiittää sua tästä visiitistä tällaisella hienolla juridiikan kapinallinen paidalla. Vautsi, mä oon kattelutkin, kun sulla on tämmönen näin, niin mä pistän tän päälle kyllä heti. Slussiin huomenna. Loistavaa. Kiitos Mikko. Kiitos.